Mitä kuuluu, Tarja? Hyvää kuuluu. Ihana olla täällä. Ja tämähän on ihan trooppinen ilmasto ja kaikkea. Joo. Sä asut nykyään siis Espanjassa, tuolla Marbellassa ja aika harvoin käyt ilmeisesti Suomessa, mutta että nyt oot käymässä täällä viikon verran. No, nyt on ja vajaan, että pari päivää. Että konserttimatkalla yleensä ne on työmatkoja, että mitkä tuo tänne Suomeen. Ja. Toki perhettä kaipaan ja muuta ja ystäviäkin kaipaan ja se on niin kuin herkullisia hetkiä. Että eilen sain muuten tavata mun rakkaat veljeni pitkästä aikaa. Ihan saman pöydän ääressä illallistettiin, että se oli kyllä aikamoista herkkua. Ja sit sä oot viettänyt sun tyttäresi 6-vuotissynttäreitäkin täällä Suomessa, eiks vaan? Itse asiassa ei. Mä kävin tässä välissä kyllä kotona Espanjassa. Että Okay. Se oli vähän pakko. Mies lähti Hampuriin ja mä tulin kotoa ja sanoin heipat ovella ja hei, nähdään parin päivän päästä ja sit mä taas lähdin. Niinpä. Mutta siis sulla on ihan hirveä duuniputki tässä nyt ollut Niin. takana. Ja tietysti tulossa keikka. Sulla alkaa 23.8. alkaa Amerikan kiertue ja sitten tulee Euroopan kiertue lokakuussa. Niin miten sä jaksat? No niin, se on hyvä kysymys. Siis se, että se työ on tehtävä, se valmistautumistyö tämmöisiin rankkoihin kiertueihin on tehtävä, se on niin kuin jatkuvaa oikeasti fyysistä kuntoilua, myöskin sitten äänenhuoltoa, treenaamista. Että klassisena laulajana, vaikka mä tulla rokkaan suurimman osan ajasta maailmalla, niin joka tapauksessa se, että se klassisen laulun tekniikka ja näin, niin mun täytyy ylläpitää sitä huolta, ääntä ja kehoa sekä mieltä, että eihän sitä muuten niin kuin jaksas noita raskaita reissuja. Raskaampaa siitä tekee se, että mä oon niin paljon pois perheeni luota. Se on niin kuin se henkisesti kaikista Ja tietysti pieni tytär, 6-vuotias tytär, niin miten sä sen handlaat? Niin, Naomi kulki ja mun aviomies Marcelo kulki ensimmäiset 4 vuotta mun matkassa. Ihan kaikki studiot ja kaikki kiertueet kuljettiin matkassa yhdessä. Ja se elämä muuttui sitten, kun lapsi lähti kouluun. Että tuolla Espanjassa lapset lähtee tosi paljon aikaisemmin kouluun jo, mitä täällä Suomessa. Niin olihan se raskas elämän muutos, mutta lapset suhtautuu asioihin paljon kuulimmin, mitä me aikuiset. Mutta me äidillä on ikävä, niin. Me otetaan stressiä ja ylimääräistä stressiä asioista yleensä elämässä. Lapset ne menee niin kuin siinä ajassa elää. Että. Sitten mä kattelin sun Instagramia, niin ainakin sä käyt kuntoilemassa ilmeisesti aika säännöllisesti, että tietysti fyysinen puoli on aika tärkeää. Se on tosi tärkeää. Niin, kun mä sillä saman 10 sentin koroilla tulla rokkaan ja heitän tukkaan, niin ei sitä niinku ehkä nahkavaatteessa jaksa 2 tuntia. Et kyllä se on tosi tärkeää. Joo. Ja 40 on ylitetty, niin vielä tärkeämpää. Nyt kohta täytät 41, itse 2 viikon päästä, eikö näin ollutkin? Joo, kyllä. Onko ikäkriisi? Ei oo. Eikö? Ei oo. Mut kyllä sen niin kun kropassa tuntee sen, että se 40 on ylitetty. Että tietyt jutut, tiedätkö? Joo. Niin kuin fyysisesti okei, sen tuntee kehossaan ne muutokset, mutta sekin, että niin kuin henkisestikin, että sitä jotenkin, en tiedä, kasvaako sitä sitten, mutta kyllä se niin kuin elämä Vanhenee. opettaa. Niin, mutta elämä opettaa, kyllä se sitä on. Niin, mutta siis sulla ei ole mitään, sä et mieti, että voi kun olisin nuorempi. Tai. Ei pätkääkään, ei yhtään. Se on niin kuin kaikki, ei, pois se minusta. Niin kuin, miten sä voit olla tavallaan miettimättä sitä? Mä elän hetkessä. Niin. Mä elän siinä hetkessä. Niin. Tässä hetkessä oikeasti. Totta kai mulla on suunnitelmat 2-3 vuotta tästä eteenpäin. Tietyllä tavalla artistina täytyy olla se, että tiedät niin kuin missä työn puolesta. Totta kai se, kun se työ tulee kotiin ja se työ ei lähde koskaan siitä. Se on vaan läsnä jatkuvasti, mutta se, että mä elän siinä hetkessä. Mä yritän nauttia siitä tästä hetkestä, koska se on täysin todellisuus se, että kun huomisesta ei tiedä. Sitä kukaan ei voi sanoa. Näin se on. Act 2, tuo sun albumi, tuli tosiaan viime viikolla ja nyt pari viikon kuluttua kohta puoli oot lähdössä Amerikan kiertueelle. Niin missä sä tykkäät kiertää, keikkailla eniten? Sä oot varmaan niin aika lailla joka maassa suunnilleen keikkailu. No joo, maapallo on suuri ja on maita kuule paljon vielä, missä olisi ihana päästä konsertoimaan. Ja on ihana, esimerkiksi nyt tänä viikonloppuna pääsen Libanonin ensimmäistä kertaa, että siellä on rockifestarit, niin uusi maa mulle, että mä en koskaan siellä vielä käynyt uralla. Niin siinä mielessä se on aina mielenkiintoista päästä tutustumaan uusiin kohteisiin tai maihin ja nähdä kulttuurierot. Ja se on aina silleen, se on mahtavaa ottaa vastaan se vastaanotto, koska me ollaan kaikki samaa, mutta me ollaan kuitenkin eri puusta veistettyjä
Et se on siinä mielessä, se on hienoa se niin kuin nähdä se ja kokea niin kuin se fiilis ja energia, mikä ihmisiltä tulee yleisöstä ympäri maailmaa. Kuinka paljon sä ennätät tutustua siihen maahan, missä sä oot aina vai Tosi vähän. Joo. Tosi vähän. Näin Että onhan se hotelli, tai lentokenttä, hotelli, venue, gone. Missä sulla on eniten faneja? Etelä-Amerikka, Venäjä, Keski-Eurooppa, Itä-Euroopan maat, itse asiassa isoja konsertteja. Joo. Mitäs Tarja nyt sitten tulevaisuudessa? Mitä sulla on suunnitelmissa muuta kuin nämä kiertueet? Voi töitä tietysti, että mä sävellän tällä hetkellä, mä oon ollut kesän niin kuin enemmän, oon tehnyt paria festareita siellä täällä Euroopassa, näitä rockifestareita, mutta se, että mä oon säveltänyt uutta albumia. Ja sen tuotanto alkaisi niin kuin ensi vuoden alussa, toivottavasti jos kaikki menee hyvin ja niin kuin pystyn tekemään biisit loppuun vielä tämän vuoden aikana, koska Suomessakin on tulossa pitkä kiertue, että mä voin sanoa, että mä oon Raskasta joulua kiertueella mukana 18 konsertin mukana, että se on niin kuin tosi pitkä kiertue. Sekä sen jälkeen teen vielä sinfonisia joulukonsertteja itse Keski-Euroopassa. Että rankka vuosi ja sen jälkeen uuden albumin tuotanto ensi vuoden alusta. Ja toivottavasti uusi albumi sitten syyskuulla, ehkä jotain semmoista.